Tervetuloa seuraamaan kanavointisarjaa. Jaksot tulee tiistaisin ja torstaisin, ainakin näin aluksi. Kaikki lähtee pienestä summasta maahan rahaa. On se dollari, mitä tarvitaan yhden sukulakun. Tai on se 50 dollaria, mitä tarvitaan kämpän lämmittämiseen. Koska meillä on järjestelmä, mikä pitää meistä huolta, tai ne niin meillä sanotaan. Järjestelmä, mikä tarjoaa meille sen lämmön. Luonnossa olisi luola, minne voisi mennä suojaan sateelta ja kylmältä ilmalta. Nyt se on talo tai kämppä, mistä maksetaan vuokraa. Ihminen tarvitsee lämpimään paikan, missä on suojassa. Kun se lähtee sinne matkalle, se näet, että se on se järjestelmän sisällä. Se näet, että se muodostuu monista eri palasista, mitkä on tehty tukemaan toisiaan. Et samaan aikaan ne on ilmatoja, mitkä syö toisiaan. Joten lopulta se koko palapeli tulee kaatumaan. Ja kaikki sen osaset käyttää hyödyksi toisiaan toisten osasten kaatumista. Pankit hyötyy ihmisten ongelmista, koska ne voi ottaa resursseja haltuun. Ulosotto. Esimerkiksi on tämmöinen toimenpide. Siinä otetaan esimerkiksi telkkarit, maat tai muut kallis omaisuus niin kuin haltuun. Mutta koska pankit, esimerkiksi Nordea, ei myöskään ole täydellinen systeemi, niin sekin voi kaatua niin kuin pankkeja on kaatunut, joka johtuu siitä, että pankit keplottelee asioilla. Ne ei voi luoda kuin tietyn määrän velkaa ja lainaa. Aivan, ihminen joutuu ottaa velkaa ja lainaa, se pitää maksaa takaisin. Mun harva tietää sen, että niin myös pankit tekee. Koska ne on tehnyt sopimuksen sitten suurempien pankkien kanssa, maailmanpankkien kanssa, Euroopan pankkien kanssa ja niin edespäin. Ja näitä on vaikea löytää näitä kaikki koikoreita tästä, mutta tässä tehdään myös kaikenlaista sitten asuntokauppaa näillä materioilla sitten ja niin edespäin. Eli sitten kun pankit kaatuu ja niillä on sitä valtaa, niin sitten se menee taas pyramidissa ylöspäin. Mutta järjestelmä vastaan voi taistella järjestelmän sisällä. Kaatamalla näitä palasia. Esimerkiksi henkilö, joka on työtön, on järjestelmän sisällä ja on kaatamassa järjestelmää. Mutta myös henkilö, joka käy töissä, on kaatamassa järjestelmää. Jos perustaa oman firman, pitää ottaa lainaa, joka pikkuhiljaa tulee kaataa se järjestelmä. Koska se tulee kaataa loppupeleissä pankit. Pankit tulee loppupeleissä kaataa maailmanpankit ja niin edespäin. Toinen tapa muuttaa järjestelmän sisältä on kapinoiden järjestelmä vastaan. Sitä on vaikea muuttaa, kun sä oot siinä sisällä. Se on vaikea nähdä sitä, kun sä oot sisällä. Mutta se on helpompi muuttaa se sisältä kuin ulkopuolelta.
Tarvitaan suoja. Kuoleman pelko on se. Joten me tarvitaan myös suojelua. Poliisit ja muut. Mutta loppupeleissä ne on tehty suojelujärjestelmänä. Koska järjestelmä on antanut meille ne. Järjestelmä on se, joka ohjaa niitä, joka on määrittänyt säännöt, lait. Mutta sitä vastaan voi myös taistella järjestelmän sisältä. Sillä tavalla, että ei tottele niitä sääntöjä, lakeja. Ei ole se, että hei, mä teen vaan työtä, niin tänne on käsketty, mä pelkään potkuja ja niin edespäin. Koska siinä vaiheessa, kun kaikki poliisit alkaa tekemään, että hei, en mä nyt teekään näin, että okei. Lakkoillaan tai ollaan ihmisten puolella tai jotain, niin siinä vaiheessa järjestelmä ei pystykään taistelemaan ihmisiä vastaan. Koska järjestelmä on tehty hallitsemaan ihmisiä, imemään niiden energiaa tavalla tai toisella. Raha vaan symboli sille. Raha on symboli energialle. Ja me ollaan synnytty jo siltä, että me ollaan energia teiltä oli pois. Mutta me voidaan ottaa se takaisin. Ja se on vaan symboli myös. Se on vaan, muista se on vaan symboli. Ja me ette opetettu hyväksikäyttää toisiamme tietyllä tavalla tässä järjestelmässä. Haluamme hirveästi materiaa ja enemmän niitä turvallisuuden tuovia asioita. Tai sitä dopaminipiikkiä, mikä tulee siitä, saa jonkun pienen tykkäyksen jossain Facebookissa tai tällä. Ja me ihmiset, jotkut ihmiset ollaan opittu olemaan niin vitun feikkejä. Me ollaan opittu miellyttää muita ihmisiä ihan vitun feikeillä asioilla. Suurin osa meistä tietää, että ne on ihan feikkejä asioita, ne ei pidä paikkaansa. Tämä vuosi 2020 tai vuosi 2020-2021 on ollut siitä aika hyvä esimerkki. Semmoista hyvää signalointia tietyllä tavalla vaan. Seurataan vaan muita sen takia, että saadaan niiltä hyväksyntää. Vaikka tiedetään, että maskin pitämistä esimerkiksi ei ole yhtään mitään hyötyä. Tiedetään, että maskin pitäminen hengentää hengittämistä, aiheuttaa ongelmia. Silti ihmiset tekee sitä, koska ne haluaa näyttää hyvät muita silmissä. Ne haluaa miellyttää muita. Silloin järjestelmä pitää järjestelmää kasassa, mutta se on pikkuhiljaa kaatu silti, koska on ihmisiä, jotka ei pidä maskia. Pikkuhiljaa oppii, että hei, ehkä ei tätä miellyttää muita, vaan ehkä mun itsessäni voisi olla hyvä olla. Ja ehkä mä voisin muille olla hyvänä esimerkkinä. Et sen sijaan, että mä aina vaan kuuntelen seuraa muita, mä kuuntelisinkin, seuraisinkin omaa sydäntä, omaa sisäistä ääntä, omaa intuitioa. Päästä siirti sitten järjestelmän kahleista pikkuhiljaa. Välillä ottaa kaksi askelta eteen ja välillä yksi taakse. Joka tapauksessa koko ajan mennään eteenpäin. Taas kaksi eteen. Ehkä välillä yksi taakse, taas kaksi eteen. Speak to your higher self. Mut se yksi dollari voi johtaa koko järjestelmän kaatumiseen. Kuinka paljon öljyä kuluttaa yhden sukulakun paperin valmistaminen?
Sanotaan vaikka, että sata milligrammaa, joka on todella pieni määrä. Kuinka paljon yhteen Evergreen-tankkeriin mahtuisi öljy, jos se kuljettaisi pelkästään öljyä? Sanotaan, että 500 000 litraa. Missä vaiheessa tarvitaan toinen öljytankkeri? Siinä vaiheessa, kun 500 000 litraa on täyttynyt, se voi olla pienempi se seuraava tankkeri, mutta joka tapauksessa. Ja jos se on just siinä rajalla, ja kostaa sen yhden sukulakun, se kauppa joutuu tekemään isomman tilauksen. Siis se tilaa lisää niitä sukulakua, kun se on just se viimeinen sit paketista. Joten siinä tilauksessa onkin yksi boksi niitä sukulakuja. Jotenkin meneekin se ratas pyörähtää. Sitten tarvitaan uusi öljytilaus, joka johtaa siihen, että loppupeleissä TikTok, koko järjestelmä kaatuu. Siihen liittyy paljon muitakin palapelin palasia, mutta tämä on vain yksi. Meillä on kaikki osa sitä järjestelmän kaatumista, joka on jollekin kuolema, mutta harva meistä on edes elänyt. Harva meistä elää. Se, että elää miellyttääkseen vaan muita ihmisiä, ei ole elämistä. Se on zombina kävelemistä. Sä oot silloin jo kuollut. Se, kun järjestelmä kaatuu, se on jollekin kuolema. Mutta se tulee olemaan uuden järjestelmän syntymä, jossa te kaikki olette osa sitä. Eikä vaan silleen, että järjestelmä syöttää itseään järjestelmän kautta ja imee ihmiset sitä energiaa. What do you see with your mind's eye? Me annettiin Vesalle tästä palapelipalasia unessa. Siinä oli tämä sukulaku ja kaikki palautui siihen $1. Siihen liittyy myös pyörämyrskyt. Se, että joudutaan, tai niin kuin kaikki nämä ilmaston lämpötila, kaikki se, että jossain vaiheessa tulee kauhean kaatosade, koska sitä öljy joudutaan sitten polttaa jossain, ja sitten se, tiedätte, kun jotain poltetaan, se muuttuu savuksi, ja se savu nousee loppupeleissä pilviä, niin edespäin. Niin siinä vaiheessa, kun sadepilvi esimerkiksi, se vesi esimerkiksi tiivistyy tarpeeksi sadepilviin, sen kun se on tietyn pisteen saavuttanut, niin sitten se tulee sateena takaisin alas. Eli kun esimerkiksi merenpinnasta ja muualta tiivistyy sitä vettä sinne, niin aivan samalla tavalla sitten tämä pieni öljyjuttu niin tiivistyy ja saattaa aiheuttaa sitten jotain, että se juuri menee sen tietyn kulminaatiopisteen yli. Tämä vaan esimerkki siitä, että luonto on tehty lukemaan tiettyä sykliä, ja siihen kuuluu myös nämä niin kuin järjestelmien synnyt ja kuolemat, mitä on ollut useampia tässä matkan varrella. Neron aikakausi, Hitlerin aikakausi, niin edespäin. Berliinin muurin murtuminen, niin edespäin. On nousu- ja laskukausia.
Ja se, mihin te olette menossa, niin se on yllätys. Tämä kaikki johtaa syklisesti uuteen niin kuin suuntaan. Jos tuon tyyliset setit sua kiinnostaa, niin kannattaa tilata kanava, näitä tulee lisää. Ja videolla on myös linkki Suomen galaktiseen liittoon, missä on muutakin avaruusinformaatioa. Ja siellä voi halutessaan liittyä jäseneksi, niin saa jäsenlehteen ja lehtiä ja myös niitä aikaisempia kanavointeja, mitä ei ole tällä kanavalla julkaistu. Across the universe, no invasion, shit, just a